The scenery is not very clear, but it is a problem. I can take one view, some kind of look. No, you have to walk. Thank you. Yeah.
Hei, voisitteko te heittää vähän kivellä sinne, että ne sais liikkeelle? No kun on paikalla, enkä... No ne lähtee liikkeelle, kunhan ne on liikkeelle. No ne on pieniä, ne on tosi... Mitä ikäisiä ne on? Come on, come on.